Dodi. Täällä ollaan taas TS:llä kunnon urakoitin hommissa. Joo, tässä on tämmönen pelto, mihin vettiin viime vuonna uudet salaojat, ja mä sen sitten käänsin. Ja tänne on nyt käyty jälkeenpäin jotakin huhtelukanavasysteemi potkia laittelemassa ja tämmöset. Mulla on kunnon perunapeltoja. No meillä TM, millä me yleensä äästetään, niin se on tuossa palmueessa, ja Fiatti, mikä on kovana kakkosäästyskoneena, ja se on paskapumpueessa, kun Taavetti, mikä siinä hommassa yleensä on pajalla, ja valaimetti, missä on kans pari pyörät, niin siellä on, se on kylvökoneessa ja näin. No, kertaa jo pari pyöriä, ei vihti lähteä sitä 6 metrin äästä repimään, niin mulla on nyt täällä 3 metrin potila peräänsä. Pikku potila tänä päivänä, mutta tää vähän sen niin 2 kertaa veksaa näitä päisteitä, kun mä tämän käänsin viime vuonna, niin kun näkyy, että sä tuo välttivako, niin käänsin no, täällä on reunahan päin, niin täällä on kunnon epätasaisuudet. Jonnet heti mulle huutamassa pää punaisena, että tässä on vaihelaatikko aivan loppu, jos se pikkasen nykäisee kun vaihtaa. Mä sen kalibroihtiin tuon vaihelaatikon, niin oikein nätisti vaihtaa, ei mitään vikkaa. Se kalibrointihan oli tosiaankin niin, että nuo molemmat napit pohjaa, kone käyntiin, ja sitten tuo aluevaihe isolla painetaan jänisnappia, sitten kilipikonnan nappia, sitten vipuu vapaahalle ja uudestaan, ja suunnanvaihtaja koko ajan on tuolla eessä ja käsijarru päällä. Niin mä en tiedä miten, se varmaan koittaa, että se niinku rupiaa lyömään siellä vaihetta päälle, ja se, kun se tuntee, että se niinku rupiaa ottaa kierrosluvusta tai jostakin, se tietää, että siinä on oikea pakan kalibrointiaste tai jotain. Ja siellähän näkyy tuolla ne numerot, se kalibrointiaste, se on jotakin 280 tietämillä. Siinä oli yksi pakka, missä se oli huomattavasti alempi, se oli joku 190 tai tämmöisiä. Kaikissa muissa oli lähellä sitä 280-260, ja näitä on siellä varmaan joku pakka, mikä on vähän kulunut, mutta ei sitä nyt tälleen ajoissa huomaa, että mitä, että siellä joku pakka ottaisi enemmän kuin toinen vaihe, että tiiä sitten. Onhan tällä jo se melkein 7000 tuntia ajettu. No, mulla on äänestyshomma semmoista, ja mulla puhelin soi, niin jatketaan sitten vapaa-ajalla.